Paino hattu päähän. Täällä se joku sininen paita, ja tossa sulle paita. Okei. Okay. Kesähän on niinku säältään todella arvaamaton. Ei koskaan tiedä, tuleeko lunta vai paistaako aurinko, joten karva lakki niitä kylmiä kelejä kohtaan. Pitkät housut, kun shortse ei ihan uskalla, mutta sitten jos tulee hyvät kelit, niin tietysti bikini yläosa pelkästään tuohon päälle näet, että saa vähän aurinkoa. Niin kuin juhla luontosta Guinnessin tällainen upea ottaa St. Patrick's Day hattu, kanjalasit, foam winger, täällä pärjää missä vaan urheiluottelusta festareille kotioloihin. Joo, ja Pekallahan on aika yksiselitteisesti on siis tipuasu päällä. Niin ensi kesänä Pekka soittaa saksofonia sitten kanapuku päällä meidän keikoilla. Se oli tämä ajatus tässä. Niin. Niin, just näin. Ja Jussin kanssa meillä oli yksi sellainen poliisiaiheinen spektaakkeli tuossa vähän aikaa sitten. Ja nyt kun mä katson tarkemmin, niin sehän on lentäjän lakki eikä poliisin lakki laisikaan. Ja sen lisäksi mä koitin antaa hänelle pampun, mutta tämähän on itse asiassa joku raippa. Joten tässä on vähän tämä saksalainen seksuaalissävyttäinen pukeutuminen ehkä lähdössä festivaaleille. Se näyttää enemmän Sexy Pison vieraalta kuin Nova-festivaaleille menijältä, mutta tällä mennään.